Moro YouTube, se olisi Junnetta Plays täällä ja... Kuinka kauan sitten on aikaa, kun me pelattiin jotain pelejä? Varmaan 5 päivää tai viikko, en mä tiedä. Mut juu, nyt on ainakin on luvassa. No, vuodella. Okei. Ja. Eli me tänään pelataan huviksi ja katsotaan saankohan uusia tyyppejä. Ja me kerätään ekaksi siis tähän seeriin. Siellä. Niin. Sitten meidän olisi tarkoitus saada endoskeleton tänään ja jotain muita tyyppejä. Tosiaan. Okei, mennään nyt pois täältä. Oikeastaan kello on 12. No niin, taas joku vastustaja tuli vai? Ei. Miksi mä muuten silloin ostin ton vahinnoston pommi? Se on ihan huono. Mä luin, että niinku, se pommi on oikeasti semmonen, mikä on patlessa ja se räjähtää vaan yhden kerran. Eikö se ole aika huono? Mä en tiedä. Me ei pitäisi käyttää sitä. Ja ostaa jo uusi tyyppi. Vaikka sieltä talvesta. Mä en oo muuten käynyt siellä yhdessä luolassa. Kun mä löysin ihan luolan, niin... Sitten mun kaveri sanoi, että joku klippi tässä olisi, että tämmönen joku. Mä päätyisin nyt kävelemään. Näin. En tiedä. Eikö se maaketo arvo? Ei. Mitä? Mikä toi on? Älä ensinnäkin ne tyypit asiaan. Eikä, se tappoo. Pitäisikö mun vaan juosta? En mä tiedä, mitä mä teen. No, siitä saa aika paljon ehkä. Eikä, ei hyviä tullut. Hyvä, ei saanut. Jes, paljon pois. Se tuli, se tartui. Toi oli aika hyvä. Nyt se on noin. Eikä, se ei siis osannut. Sitten nyt te iske siihen marionetteen. Niin, ei jumppattaren. Se on mun parkaahalta, mikä se on. Laitan nyt. Balance. Täällä on kuolemassa. Oota, täällä on kuollut 2 tyyppiä jo. Noin. Se oli helppo. Ei se nyt kamala helppo ollut, mutta täältä puolelta se oli ihan hirveän helppo. Nämä tyypit on jotenkin pahempia kuin noin toiset. Hei, uusi tyyppi. Kanhanleke. Eikä, Foxy. Kitera Foxy. Miksi mä nyt laitan tuonne hyvin? No kitet on hyvin. Pizza via. Nyt saa pizzaa. Ei, et takaa mua viimeinen. Niin, mennään sitten palunvoilla. Sitten ja palunvoita tehdä kiven. Jee, tää on mutta sitä. Ikäinen Foxy. Ei toi Foxy pitäis. Ei toi Foxy pitäis. Toi Fitheretin Foxyn ei pitäis tehdä jumppariskareen se toinen Foxy. Se on oikein. Mutta sitä mä en tuu käyttää, koska toi voi näyttää huonolta. Ai niin, mä oon täällä maailmassa, joo. Mä unohdin. Joo, me pystytään kävelemään näitä puitten läpi. Okei. Pysty... Mä oon tää päällä. Päällä on siisti olla. Jee, mä menen endoskeleton. Kuka ostaa? Ei kuka ostaa. Mennään kalastukseen, jos pystyy. Jaha, mä en pysty enää mennä tuonne päin.
Ei. Run. Tää ei juokse. Se ei. Mä haluan ei vaan. Sitten sanoin, jos sä haluat takaisin. Joo. Mä tuon. Vaikka mitäs on tehnyt se kotikäätö? Joo. Häpy piirretä. Niin kuin tää on julkaistu jo vuosia sitten ja pelaa tätä vieläkin. No kyllä aika moni. Kyllä yksi toinenkin suomalainen pelaa varmaan. Ja mun kaverikin pelaa ja mennään takas. Mä kauan. Vaikka nyt ei oo tarvittu. Nyt on tässä sitten vielä joku lumi. Ja siis toi kivi. Täälläkin pystyy menemään semmoseen maailmaan. Ulkopuolelle. Tästä kivestä. Okei, ja me jatketaan meidän tarinaamme. Tai en mä tiedä, jatkuuko sitä. Tai ei toisin sanoen. Mut joo. Meidän pitäisi mennä täältä sieltä vitospaikasta sinne glitsimaailmaan. Eikä, ei voi nostaa, mä menin vaan sekasin tyttöjen kanssa. Joo, menin sekasin tyttöjen kanssa. Okei. Okei, taas toi jäbä. Tuossa. Okei, mennään sitä vaikka, me voitetaan. Yes. Eihän se räjähti jo. Eihän se pommi voi olla niin huono. Ei sinä palloja meitä päin. Ei meitä päin, mutta ei niitä. Marionette aika hyvin. Pitäis laittaa marionetteja siihen boksiin. Katsotaan mitä voimia sillä ekana sitten. Okei, nyt voitais katsoa näitä. Tai ei vielä. Mennään eka sinne glitchimaailmaan. Tai ei glitchimaailmaan, vaan tänne ulkopuolelle. Eli tän kiven taakse se sanoo. Ja sitten vielä suoraan eteenpäin sitä. Mä en näe sitä. Aha. Oho. Ei, mä en halua näistä vastaan, mutta mä häviin nää. Mä häviin nää, ei. Älkää tulko. Mä häviin teille. Mä oon mennä syötä nyt. Mennään tohon hyvään. Mitä? Just. Kiva olla täällä näin. Ulkopuolella. Hei, pystyn mä nyt ottaa sen? Tän. Pystyn kai. Ota, pystyn. Yes! Tuli jotta mä oon hyvä. Mä en muuta vielä. Mä toivon, että ei se hyvä. Ei voi täällä olla muuta. Wait hard. Vaikka huono, mutta on sama. Nyt pitää kai saada kunnolla. Mä juoksen. Mä häviin muutenkin. Ja ei pysty juoksemaan. Eikä nyt, kun tää ei pysty nyt tekemään mitään. Niin tee ympäryskade ja pallon säkkiin. Ja sitten vielä tänne. Ei, mä en halua kuolla. Lopettakaa toi. Lopettakaa toi toiminta. Nyt vaihdetaan. Hei, miksi mä...
Vitsi, miksi mä laitan se aivan sama paita. Siitä saa palloja naamaan. Ei vitsi, toi JJ on kuolemana. Ai. Hei. Toinen paita. Ei, et tapa mitään. Rauhoitus kuule. Oli. Hei, miksi sä tapat kaikki? Miksi sä tapat kaikki? Miten sä voit olla niin hyvä, kun mä en pysty tekemään mitään ja toi niinku ampuu noista noppalla ja rukoja. Jonna! Vitsi kun nää ei jaksa juosta. Ei vitsit. Jaha. Okei. Näin. Okei. Mulla on täällä tolleni. Joo. Ja. Kyk. Joo. 1 arkku kerran. Jaa, mä en pysty menemään näihin. Ihme. Mä haluan mennä takas, koska... Nyt mä en missään nimessä mene tuohon, tai mä kuolen taas. Ei piru viekään. Oh no! Juoskaa nytten! Älkää jääkö, te hävitte! Mikä vitsi näitä animatronikkeja vaivaa, kun ne ei jaksa juosta ikinä? No onneksi mä tallensin sen. Mut mikä vitsi vaivaa, kun ei nää jaksa juosta? Ei nää on niinku ihan hirveen huono kunto. Noi, hyvä. Ja nyt mä en enää halua olla klitsimaailmassa. Klitsimaailmassa siis. Hei, mä haluan tanssia ahepoilua. Se näyttää aika monta. Okei. Ei vitsi, mä en kyllä jää tappelee sunkaan. Sori nyt vaan. Kun sä oot tommonen asia. Sit nää ei niinku jaksa juosta. Ne haluaa tapella. Miksi te haluatte tapella, kun te hävitte ihan 5-0? Oh no. No kylläpäs kesti kauan juosta. Noin. Helppo. Tai ei ollut helppo, mutta... Sitten kun mulla on paremmat tyypit, niin mä voin mennä glitchimaailmaan takaisin. Nyt mulla on aika huonot tyypit. Mennään tänne veteen vaikka. Katsomaan mitä uutta siellä on. Noin. Se oli helppo. Yes. Ai uusi tyyppi! Onks tää uusi tyyppi? Oh my goodness. Mut ei tää sais tehdä tälleen, että ei tule bussi. Kun se on sellainen arvoa oikein harjoittaa. Nyt saammos just uuden tyypin. Sitten uusi. Sitten tulee bossi siellä niin. Et saa mitään uutta tyyppiä. Ja mua harmittaa. Vitsi, sä oot ärsyttävää. Miksi pitää oikeesti olla? Tää on se Scottin virhe. Joo. Scotti, sä oot tehnyt virheen. Scott Gordon teki virheen. Bossi tulee, vaikka piti tulla. Oh no, mä häviin tän. Vitsi, Scott. En hävii ehkä. Noniin, äkkiä pistä siihen. Noniin, voitti. Yes. Se oli lähellä. Ja jos mä en nyt saa sitä vitsin tyyppiä, niin arvoa harmittaa.
Se olisi kotiin oma vika. Tää on niinku autopeli. Mitä? Tää on huijausta. Ihan hirveä huijaus, että tulee bossi, vaikka piti tulla uusi tyyppi. Mitä vitsiä? Laittakaa kommentti, jos teiltä on käynyt samalla, että koska toi on ärsyttävää. Niin kun sä oot saamassa, kiva jos mä olisin saanut just jonkun esim. Strange Trapin ja sitä vaan. Ei vois nähnyt tästä, että minun kanssani niin Strange Trap pääsee pakkoon. Okei, minä menen tänne. Mä vaan noin aallokot tuolta. Ei, älkää nyt tulko. En halua teitä enää. Itse en mä tarvii expaa. Häipykää nytten. Miksi nyt häipyy? No. Mä ajattelin jo. Joo, mennään. Okei, meillä on 600 nyt. Me tarvittais 200 sitten, 2000 siihen. Lumijävään. Tai lumityyppiin. En mä tiedä mikä se on. Mut juu, täältä pitäis päästä. Siis mitä täältä niinku pääsee? Sitten joku sanoo, joku mun kaveri. Siis et se sanoo, että täältä pitäis päästä. En mä tiedä. Ei se tää varmaan oo. Mut se sanoo ainakin jonasta. Jossain jonasta. Aivan sama ei nyt tarvitse ihan aika. Vitsi kun näitä pahoityyppejä tulee koko ajan. Se on ärsyttävää. Jotain bosseja koko ajan. Ja vedellä tulee niitä bosseja. Se on ärsyttävää. Ja kysymys kuuluu, miten mä pääsen tonne? Aivan. Mä ennen ainakin sinne pääsin. Ainakin mä sinne niin. Ei miksi sä nyt koko ajan laitat ne puu? Ja miksi nää nyt ei mennä taisteluun? Ei tuu. Täältä. Mä ajattelin vaan kato pääsen tuolta päästä. Juu. Mä muistan. Koska siitä on kauan aikaa kun mä olin täällä Oalassa. Otetaan tuolla. Rahalaatikko siitä. Niin ja kuinka kauan me ollaan kuvattu jo? 18 minsaa. Juu. Ei. Se on tuolla toi nappi. Tuolla on joku. Hetkinen. Jos tuolla on toi nappi. Ei voi olla toden totta. Mä failasin silloin. Ei voi olla totta. Mä en tiennyt, että tuolla on nappi. Se on huono juttu. Eli silloin kun mä sain sen avaimen, niin se on hyvä. Joo, juostava pakoon. Koska mä taidan tietää, missä se avain on. Mun pitää löytää se klitsava hauta, missä. Nonni! Jäiks mä sit kuitenkin tähän? Et sä voi peli tehdä tälleen, et mä en pysty juokse pakoon, vaikka mä painan run. Run! Juoskaa läskit! Ihan hirveä hitaita tyyppejä. Kyllä nää painattu Freddy's-tyypit on hitai, kun animatronikit ei jaksa juosta. Luuleeko Shadow Freddy, että se jaksaa, siis se voittaa ton? Mikä vitsi ongelma, kun sä et voita sitä millään, yksin varsinkaan. Ja mitä te voitte luulla, kun mä en olis muutenkaan voinut voittaa? Niin. Ei tarvitsit koko ajan niitä taisteluja. Okei, tehdään nyt tämmönen suunnitelma. Laitetaan Shadow Freddy.
Bottom Freddy. Bottom Marionette. Sit Foxy. Näin, nyt on hyvä. Okei, mennään. Still sad. Itkevä lapsi. Sad kid. Okei. Mennään nyt tänne. Ja mennään takas sinne luolaan kostamaan. Nyt heti sitten oikeesti juoksette. No laitetaan nyt se. Laitetaan se run päälle, jos meillä on edes sitä runnia. Ei oo vielä. Ei oo vielä. Joo, mennään koettelemme. Jumppariskarjan voisi laittaa sisällisyyttä. Ja varmaan se paati. Kiva tänne. Nyt on varmaan hyvä. Okei. Hitereffonia. Look intro my Okei. Okei. Sano aina okei. Ikuisesti sanoo oikein. Siis mikä vitsi vaivaa? Ei nää animatronikit juoksu, vaikka mä käsken. Siis mikä vitsi? Kertokaa jos teille tulee sama homma tai antakaa mun vinkkeitä, koska noin aina käy tolleen. Et ne ei jaksa ikinä juosta. Se on joku vitsin näitten animatronikien ongelma. Aika huono. Nyt juoksette. Hyvä. Ainakin pitääkö sanoa juoksette tai juokse tai jotain semmoista, niin sit se juoksee. Koska no ainakin kävi tuota. Okei, mennään tänne. Nyt jos ei juokse, niin sitä pitää vaan taistella. Vaikka mä tiedän, niin mä hävin aika pitkät käduan mua vastaan. Ei, älä nyt tulko. Tai ei oo Jaha, ne vallat nousi jonnekin huikkisiin. Okei, ja nyt me mennään luolaan. Ja mitä täältä löytyy? Täältä löytyy vain tämmösiä. Tää ei oo kamala iso luola. Mut kyllä täällä oli se hautakliitti. Oikeesti, juoskaa nytten. Jos te ette nyt juokse, niin arvoin. Nyt pitää vähän pakotella. Pakotella. Onks toi klitsaava? On, toi on se klitsaava muuten. Joo, jes. Mä tiedän tämän reitin. Että juu. Tää pitäisi olla klitsaava puu. Mutta missä klitsaava puu on? Minä en huomaa, mutta te ette huomata. Minä en huomaa. Siinä voitais, hei. Minä nyt alaspäin. Missä on klitsaava puu? Te voitte huomata, mutta minä en huomaa missä on klitsaava. Tuolla. Sitten missä on klitsaava puu? Klitsaava puu.
Joo, mutta minä en huomaa mitään välkkyviä puita. Mitkä välkkyisivät? Eikä mun tuohon pitää mennä. Ei. Mun pitäis mennä vielä yhteen semmoseen litsavaan. Mennäänkö me tänne päin toiseen suuntaan? Tuossa. Nyt meidän pitäisi vielä mennä. Ei vielä enää. Ei enää. Meidän pitäisi nyt vaan mennä. Juu. Ennen kuin me mennään sitä karhua vastaan, niin meidän pitäisi varmaan harjoitella jotenkin. Nyt mä ainakin tiedän ne kaikki ne tyypit. Joo. Mennään harjoittelemaan niitä bosseja vastaan. Okei, mun pitää mennä tänne. Ilmeisesti. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Löytyykö täältä se paikka vai löytyykö täältä jotain ihan muuta? Tuolla kaikki. Mä häviin noin heti. Liide, come on! Et sä voi olla näin huono. Joo, eli me ei mennä ekassa. Eikä me halutaan nähdä se talo-tyyppi. Ei nyt se talo. Nyt voisi olla hyvä taistella. Tää on ainakin koinsseja ja me tarvitaan 2000 koinssia, että me saadaan se yksi tyyppi ja sitten me voidaan mennä taistella sitä yhtä bossia vastaan. Nyt me ollaan niin huonoa, että me mennään nyt eka harjoittelemaan sota vastaan tuolla ja jos me voitetaan se, todennäköisesti mä oon parantua aika hyvin. Mun pitää voittaa se äkkiä. Okei. Oh no. Heti auto. Se tuhosi heti, hui. Se tuhoutus heti. Juu. Okei, ja nyt mennään jonnekin. Mennäänkö vaikka... En mä pysty vielä, kun mulla ei ole sitä avainta. Mun pitää eka mennä siihen telttaan. Okei, mennään siihen telttaan. Joo, näitäkin on hyvä taistella. Tehtiin vähän halustaa. Mikä nyt? Noin. Mitä toista? Mikä tän tiimin nimi olisi ollut? Team Animatronics. Mitä hyvä tiimi. 29 minuuttia pelattu. Kohta 30 minuuttia. Oh my goodness. Mut juu. Mä ehkä alan pikkuhiljaa lopettaa. Mutta juu, kiitos kun katsoit videoni. Muista tykätä ja tietenkin tilata, jos tykkäät. Ja jos haluat lisää... En mä tiedä, odota. Sano, että lisää vaikka
Ja sitten voit auttaa jotenkin sanoa juttuja, mitä... Mä tiedä. Jotain juttuja, mitä mä voisin. Mitä voitte auttaa minua ja kertoa mitä on missäkin ja missä saa paljon tyyppejä, niin juu. Eli kiitos kun katsoit. Muista tykätä, jos tykkäsit. Älä tykkää, jos et tykännyt. Mut juu. Okei. Okay. Ja tilaa myös kanava, jos huvittaa. Ja silleen niin. Mut se ois moro.